Moro, se oli Sara täällä taas pitkästä aikaa uudella videolla ja tänään mä menen yöksi meemitaloon. Tästä tulee varmasti todella hauskaa, ei malta edes oottaa, joten eiköhän lähetä sinne päin. Haetaan matkaa mukaan vielä trampoliiniparkin videosta tuttu Luka Karppinen. Sieltä tulee Lukaa. Tietenkin vähän myöhässä. Mitä ei? Ei mitään. No niin, haettiin vähän nokkoa matkaa, niin jaksaa ajaa tänne perille asti. Onks täällä ketään? Moro! Mitä äijä? Mikä meininki? Hyvä meininki. Mitäs Luka? Ei tässä mitään. Oh my god. Luka tarjoa. Niko, morjesta. Heräsit just vasta. Kello on jotain 3 jo. Katja. Heippa, tervetuloa. Kiitos. Kiva nähdä. Kiitos. Niin, joo. Mun huone aina ihan räjäytyskunnassa. Ruokailusali, olkkari. Täällä mahtuu melkein trikkaamaan. Tässähän meillä oli se trampa. Joo, niin mä muistan. Niinku biljispöytä, sitten tässä on vähän niinku tanssilattia ja karaoke. Jep, setit kaikki. Ai että, vitsi täällä on paljon pukuja. Tää on niinku mun unelma. Tää on tää kovin mesta oikeesti. Purjallas. Tää on tommonen maattava saanut. Joo, tää on hullun chilli. Me enää vaan nukahtaa ennen saanut. Ja tätähän me ollaan eniten odotettu. Trampoliini ja sit ihan kunnon uima-allas. Täydellistä. Ja Luka lähtee heti vetämään vai? Mitä? Tän takiahan me tänne oikeesti tultiin. Ja tänään parvekkeelta altaaseen. Se on pakko tehdä, eiks niin? Kyllä. Mä oon ainut itse asiassa täällä, kuka sen on tehnyt. Tän päivän jälkeen et oo enää ainut. Mikä MP tästä meemitalosta nytte haustourin jälkeen? Ihan sika hyvä. Kyllä vaihtaisin meidän asunnon joo, tähän. Joo, sama homma. Muuttaisin koskaan vaan. Ai niin, niin mä en oo näyttänyt vielä missä te majoitut. Sehän on ihan kiva tietää, missä me nukutaan täällä. Oma leffateatterikin. Tää on niinku joo, oikeesti. Joo, te nukutte niinku täällä. Natsaa hyvin. Tää on niinku studiona. Täällä on tehty legendaarinen Niko ja Santtu Jäätelöauto-biisi, joka droppaa ensi viikolla. No niin, kaikki kuuntelee sit. Joo, meitähän ei tiedä, missä meillä lakanat on, niin okay. Nukkua paikassa. No kiitos Katja, sä pelastat meidät. Niin. Tervetuloa Katjan 5 tähden hotelliin. Kiitos, Katjalandia. Luka, onko samaa mieltä, että tää mesta on niinku livenä vielä paljon hienompi kuin videoissa? On. Ainakin siis tuupukasta. Meillä tulee jotain ruokaa meille täällä. Kunnon isäntä niinku oikeesti, arvostan. Meemitalon keittiössä gourmet kanaa pasta ala Veetu. Peilasitko nyt meidän ruuat? Mitä tapahtuu? En. Äiti laittu kylmälle pannulle kanat. Näettekö tuon veden määrän tuolla? Mut siellä tulee kuivaa sitä kanasta. Eikä tuu. Toi on lihan peste. Kyllä mä uskoisin kyllä Nikoon, kun se teki niin hyvän näköisiä leipiä. Et kokkijutus mä luottaisin Nikoon, pakko myöntää. Ei vaan oikeesti näyttää hyvältä. Mä en osaa siis itse tehdä yhtään ruokaa, että mä arvostan täältä tosi paljon. Ei kulissi, täällä ei olisi tehdä ikinä ruokaa. Eikö? Ei. Heti siellä laittaa tytöille, että täällä ollaan meemitalossa. Kyllä mä teemme. Todella hyvä palvelu. Näyttää oikeesti hyvältä, vaikka Niko vähän dissasi jotain. 10/10. Mikä on Veetu oma ämpä? Kuumaa, mutta ihan hyvä. Aurinko alkaa paistaa, joten pitäisikö pistää uikkarit päälle ja alkaa hyppi? Ehdottomasti. Let's go. No niin, testissä meemitalon trampoliini. Apua. Juu. Oi. Kuumottavaa avuus. Hyvä tramp. Lammu. Minä, Luka ja Veetu, kaikki tehdään tuplasaidit trampalta tonne veteen. Ja jos joku ei tee, niin sillä on kyllä keksittävä joku kunnon rangaistus. Ehkä tää paljon puhuttu myrkky. Myrkky ois kyllä. Myrkky sille, joka ei vedä tuplasaidia, oisko? Imus. Se ei oo mulle mikään helppo, joten testataan yksi lämmit. Apua, mä en nää mitään. Ui, tuosta just lämmin. Okei, nyt aletaan valmistautua tuplasaidia. Otetaan tää perinteinen. Enfa. Enfa just näin. Enfa! Oh shit, onks se määkö vetääkö? Joo. Oh shit, nyt alkoi kuumattaa. Ai, Luka vika. Mä oon eka, minkä takia? Mä alkaa oikeesti kuumattaa, mut niin kuin te tiedätte, se on pakko tehdä. Pyörinen, mutta ainakin mä tein sen, jes! Siitti! Ai että, en mä hahmottu rinnas mitään, mutta mä tein sen, jes! Äijien vuoro seuraavaksi! Ei jumma! Vähän matala oli, mutta ihan hyvin se kai meni, ei ainakaan sattunut yhtään, nyt ois Veetun vuoro! Aika iisisti meni! Iisi.
Myötä mä kastuin. Mä kastuin ihan täysin, mutta todella hyvä. Tää on ihan täydellinen paikka. Jos mä asuisin täällä, mä hyppisin joka päivä tähän. Siis musta tulis maailman hulluin hyppi, jos mä asuisin täällä. Seuraavaksi olisi tarjotus hyppää tuolta tänne altaaseen. B tuo se jo tehny. No, eli mä en haluaisi tehdä sitä uudestaan. Ja jos joku ei hyppää, niin se on myrkyn aika. Jos ootte jotain meemitalovideot kautta, niin tiedätte mitä myrkky on. Ja me tiedetään, että meistä halutaan, joten lähdetään sendään. Kuka vetää ekana? Elfa! Kuka? Yes. Go, P, S. Meikä vetää vikana. No niin, Luka kuumottelee tässä. Mitä mieltä Katjaa? Aika rohkee oot, jos tästä hyppäät. Jep. Mun mielestä ihan hullua. Okay. 3, 2, 1. Mene! Funhouse active. King of the palace. Ihan täydellinen! Sairas äijä! Nyt on meitsi vuorossa! Kato tää! Oho, ihan hullu. Muista, se on myrkky. Se on pakko tehdä! Juu, se on pakko tehdä! Mä tein niinku puolivauhtia! Nyt se on tehty, ei tarvi ottaa myrkkyä. Mä pelotti se myrkky, mä oon niin huono tulisi, se oli pakko tehdä. Ja nyt on Veetun vuoro vielä viimeisenä. Hyppäisikö vai vetäisikö myrkkyä? Kuumottaako? Kuumottaa. Varmasti. Mua kuumottais tää paljon enemmän kuin ilma. Mä ihan varmasti mä menen tosta pohjasta läpi. Nyt. Young nigga got a fetish for success. If I ain't next and I just leave impression. Next to rain on the window pane, puffy plain Jane. Let him second guess me when. Ai ja toi oli ihan hullu. Kyllä vähän lähti ilmat pihalle, mutta ei pahasti. Myrkky on se mee saidilla yli. Teelosikallinen myrkky. Teelosikallinen. Olisitte semi paha. Ai et voi kuumottaa sairaasti. Ui, sä läpäsit tää, huhhuh, todella kova. Mä en todellakaan halun myrkkyä, joten oikeesti mä toivon koko sydämestä, että mä pääsen sitä yli. Tää oikeesti, mä en ikinä vetänyt näin pitkään sidea. Se on joko myrkky taikka onnistuminen. No ai, ihan kevyesti. Yes. Tsemppi. Thanks. Jes! Mikä fiilis? No on sitä ennenkin. Niin, menee. Se on sulle ihan vanha juttu. Nyt sitä paljon puhuttuu myrkkyä. Smoky Reaper, erittäin tulinen savuinen chilikastike, joka on yksi maailman tulisimmista chileistä. Tän tulisuus on 10+/10. Siinä on. Se on pakko tehdä. Let's go! Onks se noin paha? Shit! Onks paha? On ihan höykeä paha. Ahuu joka paikka. Äijä tekee kuolemaa. Oi, nyt käy sääliks vähän. Joo, tän nimi ei turha myrkky. Ja kyllä mä tiesin, että mitä tässä on vastassa. Viimeksi me Veetun kanssa rakentaa yhtä aikaa, niin molemmat meni jokseta. Eiköhän se ollut suoritettu. Ja heti kun kamera katkee, niin oksentamaan. Veetu just ehdotti, että mä ottais Lukan kanssa toinen vetää sormen hiirenloukku ja toinen käden johonkin sähkölamauttimeen. Mä voin hyppää kyllä parvokkeelta ihan koska vaan, mutta tää kuumottaa ihan hulluna. Meemitalo on legendalla arvo, eli herra krokotiililla. Painat yhden hampaan sieltä alas. Näin. Jos painaa hampaan. Hampaan se. Sitten se vetää. No, Luka hävis, niin Ara saa päättää. Mä otan se sähkölamauttimeen. Luka saa hiirenloukku. Ai. Onko paha? Ne. Oh my god, eli mulla on pahempi. Hiirulokko ei oo mitä mä ikinä näen. Mitä? Apua, sattuuks oikeesti? Ai, ei oo paha. Pistä lisää. Ai, että. Tuntuu hauskaalla. Mä oikeesti pelkäsin paljon. Sit saunaa. Huono malli. Siis tää on oikeesti Suomen chillein sauna. Täällä voi maata vaan ja... Sieltä tulee vesipuisto. Kellä on oikeesti himas vesipuisto? Mitä ihmettä? Meidän täällä on vesipuisto. Kohta päästään laskemaan vähän liukumaan. Ai vitsi, tää on leija. Calling your phone, why you not hitting me back? Please just pick up, don't wanna go tip for tat. Arguing night, versus this then it's that. Killing my vibe, now I'm writing this rap. This is not another love song. Girl, you got me and me sprung on. Loving like you know your pick stick. Curl me crazy like I did some. Really knew you was the one, no. Now you're wanting to be done, so help me tie it like a zip tie. Now you're running on a run. Niin kuin te tiedätte, uinnin jälkeen aina ei ole mitään parempaa kuin mäkkäri. Ennen kaikkea Kinuski Sunday. Ai jättä. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Tähän tehdään hiakon paita. Nikolla tuli kuuma. Näköjään. Ai! Tätä käsiä pitää leikata. No niin, se on siinä. Oli tällä mennä huomioheidin siis. Niin. Harvinaisen leija fitti kyllä, ei voi muuta sanoa. Pitää myös hommata semmonen jäätelö. Mitä tapahtuu? Sakte jäätelö. Tapottaa, eikö?
Miksi sulla on jätski kädessä? Koska Mr. Jäätelö on sillä. Chilli leffateatteri täällä. Tähän on hyvä lopettaa tää päivä. Kello olisi vähän yli 3. Täytyy alkaa mennä nukkua, et jaksaa huomenna vielä sendaa isosti, kun mennään maa-uimalaa. Öit, Luka. Öitä. Huomenta vaan, nukuttiin ihan hyvin, kello on jotain 2. Heti kun tulee meemitalo, niin ihan meemitalo rytmi. Kello on yli 2 ja äijä tulee tänne ihan miten unessa. Miten pitkä? Mä en tiedä. Onks äijä valmis niinku sendaa isosti tänään? No yhden nokon kyllä tarvii tähän. Mä läkit luulin, et kello on jotain. Ehkä 9 aamulla. Pistäisin. No niin äijät, mihin se ollaan lähdössä nyt? Maa uimalaan. Let's go! No niin, ajettiin tähän tien sivuun. Joku kauhea meteli kuului tuolta autolta. Mä en tiedä mitä ihmet, ihan yhtäkkiä vaan alkoi. Mikä siinä voisi olla? Oho! Ei voi olla! Ja rengas puhkes tähän tielle, niin mitä me nyt tehdään? Eli Nina, miksi hakee meiltä renkaa ja tuut tänne? Mä hoidan tän tilanteen, ei oo mitään hätää. Nyt on sellainen homman nimi, että mun porukat taitaa olla päiväunil. Nyt Nino lähtee herättää ne, ottaa sen renkaa ja tulee ajaa tänne. Se on niinku tämänhetkinen tilanne. Et... Kyllä aina, kaikki järjestyy. Tää ei oo sitten mikään sellainen niinku tahallinen content juttu, vaan tää on ihan legit juttu. Et... Olis mieluummin haluttu näyttää niitä uimahyppyjä. Koita ajaa tän auton tohon tien viereen kunnolla. Kiitos Nino, homeboy. Käy hakee meiltä himasta talvirenkaa ja sit se lähtee ajan tänne. Ei vois parempaa kaveria edes olla. Apua. Huomaatteko paljon tää tärisee tää auto? Tää on ihan puhki. Nyt sit kävellään takas meemitaloon. Täällä ollaan. Täältä tulee pelastaja. Nino, tervetuloa meemitaloon. Kiitos. Ja Dodge Challenge Helsinki. 1. elokuuta, tulkaa paikalle. Nyt meitä on niinku 4 äijää menossa vaihtaa rengasta. Siellä on rakas Volvo. Siellä on rengas ja... Apua. Se on niinku ihan kunnolla. Se on ihan kunnolla. Veetu painaa duunia siellä ja... Muut tuota kannustaa henkisenä aina tukena. Onneksi täällä on yksi, joka osaa. Shoutouttiin Veetulle. Siinä on niinku mies. Oikeesti mun legit kaikki kaverit ja varsinkin tyttökaverit nauras niinku niin paljon. Tää on niille kaikille mun kaverit. Niin, kaikki Veetukaverit. Kattokaa nyt kuinka hyvä Veetu on näissä miesten asioissa. Täällä terveisiä. Onnea ja menestystä. Kiitos. Mä oon käynyt kans korjauskurssi, mutta en oo ikinä mitään tehnyt. Anna! Ui, ui, ui! Miten se voi olla niin tiukalla, että se pultti antaa periksi? Ei. Tosta. Mun kattokaa tää pohje. 3, 2, 1. Mene! Oh. Kaas lähtee tajun. Viimeinen niitti ja se on siinä. Yes. Se on niinku ihan puhki. No niin, saatiin vaihdettua toi auton rengas jäätävän työn jälkeen. Kiitos äijille, Veetu ja Luka ja Ninolle siellä kameran takana. Taitaa jäädä noin maa-uimala hypyt tällä kertaa väliin. Se on mennyt jo kiisse maa-uimala, mutta ei mitään hätää. Me tullaan kuvaan tää video loppuun Veetun kanavalla. Sinne tulee hullu game maa-uimalla. Sitten tilakkaa Veetun kanava, ottakaa haltuun. Ja tietenkin tilakkaa mun kanava. Ja jakakaa kavereille, tykätkää videosta, niin tiedätte nää jutut. Kiitos äijille, kiitos kun saatiin tulla meemitaloon. Kiitos, että kuvailtiin videoita yhdessä. Oli ihan paras, pistä tohon käteen. Ja Luka, kiitos kun tulit messiin. Ja kiitos Ninalle, kun tulit pelastaa. Ei muuta kuin nähdään ensi videossa. Se on moro. Calling your phone, why you not hitting me back?